Moikka kaikille! Tervetuloa tänne Copilot-vinkkipajaan. Tänään meillä on aiheena Visual Creator. Mä oon Tiaisen Lari TD Synnexiltä ja mä toimin CS-spesialistina Microsoft Teamissa. Ihan alkuun lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on tämä Visual Creator. Tuo Visual Creator on työkalu, joka hyödyntää tekoälyä luodakseen kuvia käyttäjän antamien ohjeiden perusteella. Se on suunniteltu olemaan intuitiivinen ja helppokäyttöinen, ja sillä voi nopeasti luoda visuaalista sisältöä omiin käyttötarkoituksiin. Miten se sitten käytännössä toimii? No, käytännössä tekoäly analysoi sen sun antaman promptin ja luo sen perusteella kuvan. Ja sä voit vaikuttaa siihen, että millainen se kuva on tekemällä siitä promptista erilaisen. Esimerkiksi tässä oikealla oleva kuva, niin sen mä tein tätä koulutusta varten, niin tekoälyllä tuolla Visual Creatorilla. Tuota on tosi helppo käyttää, se on tosi intuitiivinen ja siellä on tosi kiva leikkiä ja siellä saa tosi siistejä kuvia tehtyä kaikkiin omiin tarkoituksiin. Missä sä voit käyttää näitä luotuja kuvia? Markkinointimateriaalit, esitykset, verkkosivut, henkilökohtaiset blogit. Hyvin vapaasti pystyt käyttämään niitä. Nuo käyttöoikeudet ja rajoitukset on oikeastaan sellaiset, että sä voit käyttää niitä kaupallisissa projekteissa ja henkilökohtaisissa, kunhan sä noudatat Microsoftin normaaleja käyttöehtoja. Tekijänoikeudet on sille, että nämä luodut kuvat on vapaasti sun käytettävissä, mutta sä et voi väittää niitä sun omiksi, että tekijänoikeudet pysyy sen osalta Microsoftilla. Ja eettiset ohjeet on samat, mitkä yleensäkin, että et saa käyttää mihinkään laittomuuksia tai epäeettisiä tarkoituksia näitä. Hypätään sitten ihan tuohon Visual Creatoriin, niin mä näytän, miten se toimii. Eli te olette tässä teidän BIS-chatissa M365 Copilotin etusivulla, jossa täällä oikealla löytyy nämä agentit. Siellä on muutamia, mitä mä oon tehnyt, mutta tänään me mennään tähän Visual Creatoriin. Painetaan se auki. Tämä chatti muistaa, millaisia ohjeita olette antanut sille. Eli alkuun kannattaa antaa joku ohje, jos te haluatte paljon samanlaisia kuvia, luulette, että se ei ole ihan helppo tehdä. Me annetaan siihen alkuun ohje, että tee minulle hiilipiirros, josta välittyy iloa ja hyvän tuulisuutta. Käytä näitä ohjeita, kunnes annan uudet ohjeet. No niin. Nyt se teki mulle heti jo piirroksen, mutta katsotaan mitä se teki mulle, kun me tehtiin iloa ja hyvän tuulisuutta. Hetki saattaa mennä aina näissä ja sitten tulee, no siinä on iloa ja hyvän tuulisuutta, mutta ei ole se mitä me halutaan. Suurena golfiystävänä niin voitaisiin tehdä, tee minulle piirros, jossa mies on juuri tehnyt hole-in-one lyönnin. Noniin. Ei haittaa pienet kirjoitusvelheet, se osaa ne kuitenkin katsoa oikein. Nyt se teki mulle tällaiset kuvat. Tehdään siitä vähän vielä erilainen. Eli tätä voi jatkaa tätä promptausta sitten edelleen. Tämmöinen mustavalkoinen kuva miehestä. Nyt se tekee meille mustavalkoisen kuvan ja katsotaan miltä se näyttää tällä kertaa. Ja tämä muistaa nämä komennot, mitkä saan sinne antanut, että nyt se pitää niin hiilipiirrosta niin pitkään, kunnes mä annan sille toiset käskyt, aina 30 niin kuin chattiin saakka. No, ne on miehestä, joka on tehnyt hole-in-one lyönnin ihan ok, että vielä on itsellä tekemättä, mutta ehkä tulevaisuudessa. Koitetaan jotain toista siinä. Aloitetaan tuolta uusi chatti. Mitäs me tehtäisiin tällä kerralla? Koitetaan vähän vaikeampaa. Tee minulle värikäs piirros
lohikäärmeestä ja linnasta. Katsotaan, mitä saa tällä tehtyä. No niin, sieltä tuli värikäs piirros lohikäärmeestä ja linnasta. Tämä vasenta alakulmaahan voisi ihan hyvin käyttääkin jossain. Sitten jos me haluttaisiin tästä se eteenpäin, niin me voidaan klikkaa se auki ja siitä downloadaa, niin siitä olisi helppo lähteä sen jälkeen käyttää vaikka kuvituskuvana PowerPointia. Siinä on oikeastaan Visual Creatorin kaikki tärkeimmät ominaisuudet. Tämä on tällainen, pitkälle pääsee, kun keksii vaan, että mitä haluaa tehdä, niin tämä kyllä väsää teille just sellaisia kuvia, mitä te haluatte, ja sitten vaan laittaa niillä kuvituskuvia PowerPointiin, niin saa vähän väriä elämään. Siinä kaikki tällä kertaa. Jatketaan taas ensi viikolla, ja jos tulee kysymyksiä tai ehdotuksia, niin lari.tiainen@tdsynnex.com. Moro!